Valmistettaessa hyvää suodatinkahvia tulee ottaa huomioon monta eri asiaa. Ensinnäkin on tärkeää, että kahvin keitin on laadukas. Siksi olen valinnut tämän Melitta Aroma Signaturen, jossa on kaikki hyvän kahvin valmistukseen tarvittavat ominaisuudet. Muista aina käyttää erillistä vesikannoa veden mittaamiseen. Näin estät kahvirasvan joutumisen vesisäiliöön. Tässä Melitan laitteessa on myös saumaton vesisäiliö, joka omalta osaltaan ehkäisee epäpuhtauksien kertymistä vesisäiliöön. Valmistettaessa suodatinkahvia, suodatinpaperin reunat on hyvä taitella, jotta se istuisi parhaalla mahdollisella tavalla suodattimeen. Näin taataan myös se, että vesi pääsee suodattumaan kahvijauheen läpi parhaalla mahdollisella tavalla. Käytettäessä korkealaatuista ja hyvää, erityisesti tuoretta kahvia, takaat kahvinautinnon. Kahvia tulisi mitata, 1 tasamitallinen yhtä kuppia kohden. Tiesitkö muuten, että Melitta kehitti ja patentoi ensimmäisenä maailmassa kahvinsuodatusjärjestelmän? Jos valmistat pienen määrän kahvia, voit painaa tätä aromipainiketta, jolloin vesi suodattuu yhtä hyvin ja tasaisesti kuin valmistaisit täyttöpannullista kahvia. Hyvän kahvinkeittimen tunnistaa myös siitä, että se kuumentaa veden 92–96 asteiseksi. Tällöin kahvista pääsevät uuttumaan parhaiten sen maut ja aromit. Tämä ominaisuus vaaditaan myös Euroopan pahtimoyhdistyksen suosituksen saamiseksi. Kahvi tulisi nauttia aina puolen tunnin sisällä sen valmistuksesta, jolloin maku on parhaimmillaan. Tämä asia on otettu huomioon myös Melitta Aroma Signature-laitteessa, jossa automaattisen virran katkaisun voit säätää jopa puoleen tuntiin. Näin säästyy energiaa ja kahvi tulee aina nautittua ajallaan. Tässä keittimessä on myös näppärä ekokytkin, joka sulkee kaiken virran laitteesta. Kahvin valmistuksessa puhtaus on kaiken A ja O. Muistathan siis tehdä myös kalkinpoiston kahvinkeittimellesi säännöllisesti. Melitta Aroma Signaturessa on elektroninen ohjelma, jolla kalkinpoisto käy yhdellä napin painalluksella. Paulikin asiantuntijoidenkin mukaan tällä keittimellä kahvista tuli pehmeän aromikasta. Nautinnollisia kahvihetkiä Melitta Aroma Signaturen kanssa. Ai niin, ja muistathan osallistua kilpailuun osoitteessa melitta.fi. Voit voittaa itsellesi vuoden kahvit.